Siis tähän juttuun tarvitsee kyniä. Teräviä kyniä. Ja jonkun pussin. Sitten. Me tarvitaan, tai siis siihen pitää laittaa vettä. Näin paljon vettä. Ehkä vähän enemmänkin. Ei tarvitse laittaa kiinni. Jos haluaa, niin voi laittaa. Jos ei halua, niin ei tarvitse laittaa. Sitten siihen laitetaan kyniä. Laittaa kaikki tärkeät pois sieltä. Siinä on kynä. Ja puff. Se ei vuoda. Laitetaan toinen kynä. Se ei vieläkään vuoda. Laitetaan kolmas kynä. Se ei yhäkään vuoda. Laitetaan neljäs kynä. Ei vieläkään. Viides on se, joka sanoo kaiken ehkä. Ei olekaan. Kuudes hoitaa kaiken. Ei hoidakaan. Seitsemäs ehkä tekeekin. Ei teekään. Kahdeksas homman hoitaa. Mut hoitanut ei. Yhdeksäs varmaankin. Menee läpi, mutta ei kunnolla. Ja 10 on varmaan vika, minkä voi laittaa. Koska muuten siihen tulee liikaa kyniä. Näin. Vai laitetaanko enemmän? Kyllä! Apua. Toi näyttää tosi apua. Ja nyt on vähän liikaakin varmaan ehkä. Ei ole. Laitetaan vielä yksi kynä. Yksi kynä vielä. Ei vieläkään. Wow. Toi on paljon. Te voitte laskea, jos te haluatte. Kiitos ja seuraavaan videoon. Sanotaan moikka. Moi moi! Hei hei!